No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttoloks ja tervetuloa mun evitneen pariin. Jusku, miten oli kuvannut? 8 minuuttia. Niin, tämä herra, noin mun eroissa oleva herra, niin se pilasi mun kuvaukset. No, oi vahinko. Vahinko ja vahinko. Se on aina tämä laulu! Kyselit niin paljon, niin mä rupesin unohtamaan, että on live. Kännykän live on edelleenkin tavalla. Mä unohdin hetkellisesti, että se on video. Mulla ei oo hyvä muisti. Oisis kattonut, mitä mä teen! Niin, mutta Intit ja kysyt ja kysyt, mä niinku unohdin niinku sen juonen. Tämä ihminen on kuvaa, että aion pilata kysymyksillä. Älä kysy niin paljon juolla, mä pelkkään niinku vastataan. Mä en hallitse sitä suutani. Mä en hallitse omaa suutani. Mä oon oikeesti semmonen hölö suu oikein. Niin, tää video aion on siis 5-30 haaste. Niin. Ja kämppis on niin hölö suu, ettei hallitse sanojaan. Se on niinku aika... Oisit jättänyt sen nimen pois? En mä kun se tulee suusta, niin mä en saa enää sitä sanoa. Mä huomaan se siinä vaiheessa, kun mä oon se sanonut. Mä en siinä huomaa, kun... Ai... Huomaatko sä siinä, jos mä en sano hui? Sitten kun sä oot hui, niin sä voi jäi. Siis sitä tekstiä tulee mun suusta niin paljon, että mä en hallittu sitä aina. Niin, olen. Mä oon huomannut sen, että mä en hallittu suun käyttöön. Niin, olen, joo. Näistä olen varmaan 6 minuutin video, kun äsken olis meinannut olla 14 minuutin video, mut ei! Yks menee ja kertoo nimen videolla. So. Niin. YouTube on niin hankala, sinne ei saa kertoa nimiä. Niin. Miks kaikki koko ajan sano nimeitä? Ei välitä sitä, että kertoo nimiä. Niin. Katsotaan, millainen pituinen näistä videoista tulee. Se on ihan koko kotimatka höpistää, että niin. Äsken meinas tulla pitempi, mut ei. Yksi on niin. Hölee suuja. Ja äsken ne video olis ollu niin hauska kuin kämpis. Älä jaksa! Mä postin sen jo. Sen klipin. Entä, eikö mä osaa leikata? En oo jaksanut harjoitella. Voi sun juttu, jos. Tyhmä kämmis. Mä en kauheesti mun suutani halua. Musta tuntuu auto käytyy. Jaa, ei se käyty tänne päin. Mennäkö tuohon takana olevaan taloon? Tuohon takana olevaan! Tuohon? Niin? Ei ku toho! Mihin mun käsini näyttää? Jaa, siihen joo. Mennään vaan. Mennään vähän vanhoja ihmisten ja voittamaan. Joo.
Miksi tää vuosi on lopuilla? En mä tiedä. Se on sun syytäs. Ajatko vuosi on lopuilla? Joo. Ja. Se on voi voi. Onko se enää niinku 2 kuukautta periaatteessa? Voi olla, että on. Katsotaan myös kuinka pitkä video tästä en mä enää voi luottaa kämpikseen, että se hölöttää. Mä niin kova puhumaan, että mä unohdan välillä, kun mä... Mun mielestä puhuminen on kivaa. Mä voisin vaikka podcastin tehdä, mutta sitten ei saas vaan möläyttää mitään hölmöä. Niin! Sitten YouTube ei aina tykkää. Mä voisin vaikka koko päivän puhua. Sitten aina niin mun tarvitsis olla aika tarkka, että mitä mä suustani sanon. Niin. Mä tykkään jutella. Oikein äsken ne meni vähän yli. Meni. No, eikö se mennyt siinä mielessä, kun sä rupesit paljastamaan toistani nimeni? Vai nää miehen kanssa kävellä? Ui! No sä tällä hetkellä kävele miehen kanssa. Niin, mut ei se. Voihan mä oma äitini kanssa kävellä. Niin. Niin. Se on ihan sama kuin aina tykkää kossun kanssa käydä kävelyllä. Niin sun kossupaita. Niin kun se on kossu. Passu. Kossu. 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 Passu. Eikö se on kossu. Passu. Kossu. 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 Passu. Eikö se on kossu. Passu. Mistä tää juttu lähti? Passu. Mistä tää juttu lähti? En mä voi sanoa mitään, koska mä pelkään, mä mölätän taas. Ai siitä mun särkkutti tästä vai? Niin, ja sä sanoit, että joo. Nyt kun sä rupesit taas kyselemään, niin mä olin taas, mitä mä sanon, että mä taas sanon. Älä vaan mölätä, koska tää on melkein kova noin 8 minuuttia. Ja sä taas kysyt, ketäköhän sitä? Aloitti sen jutun ja... Mitä mä olin sanomassa? Ei sano valmiossa nimeä. Oliks sä sanomassa vai? Melkein olin sanomassa, mutta ei enää sano mitään. Miksi sä ikinä muista, että YouTube ei saa sanoa nimeinä? Mä sen tiedän, että siellä ei saa sanoa nimiä, mutta sit kun mä tykkään puhua. Mä tykkään puhua ja jos mun puhumista rajoitetaan, niin mun vaikkia. Sitten joku kysyy jonkun semmosen kysymyksen, että jos sä puhutaan jostain toisesta henkilöstä, jonka nimeä ei saa mainita, niin mä saatan vahingossa sanoa sen henkilön nimen, vaikka mä en haluaisi sanoa sitä nimeä. Onneksi on se taas siellä, että ketähän se aloitti? Sä aitat ketäköön se aloitti, niin mä en taas... Mitäs mä muotoilisin tämän sanan, että mä taas... Mitä olis kääntöjä? Mä vihaan mun julkisuutta! Vihaat julkisuutta? Sä oot vähän niinku toi... Se... Mikäs se oliko semmonen julkisuuden henkilö? Ei tykänny julkisuudesta, mutta teki julkis materiaali. En teki. Se, mä muistan, joku oli semmonen... Joku julkis laulaja se oli. Teki musiikkia, mutta ei tykänny olla julkisuudessa. En muista mitä mä olin just selittänyt. Joku oli semmonen, mä en muista. Joku oli semmonen, että
Never in. Oisko se? Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Juo kaljaa, aurinko nousuu. Sinä, sitä selitit, että ne ei tykkäänyt keikkaa jo. Joo. Nekin vaan levyjä. Sitten toi serkku kerto semmoisen jutun, että kyllä ne keikkaili, mutta ne ei keikkaanut samalla nimellä. Kyllä ne teki levyjä, ettei ihmiset tiedä, että milloin ne esiintyi. Ai kui. Ettei fanit päässyt keikalle, kun niitä stressas niin paljon se julkisuus. Se ei kerto, teki toisella nimellä keikkaa, ettei ne innokkaat fanit tule sinne. Se stressasi niitä faneja ja sitten se teki jotain pieniä keikkoja yleisölle. Niin jotain pieniä keikkoja yksityisesti ilman, että ketään... Niin uivaan nekin väliin. Niin vähän semmosia, että kukaan ei pääse huutelemaan tai mitään. Niin, niin. Ehkä se koki, että se on niinku... Ainakin semmosia, että... Ei kauheesti mitään antanut nimeä, milloin meni esiintymään. Että sinne tuli vähemmän porukkaa, ettei sitä niin paljon jännittänyt. Ai joo. Niin, jotenkin sellaista se meni. Ja toisella nimellä, ja ettei niitä tunnistettu, että ne oli esiintymässä. Niin, niin. Aika erikoista, että semmonen niin ajattele, sä panitat jotain, mutta sä et koskaan pääse sen keikalle, koska se ei kerro milloin se menee keikalle ja se esiintyy eri nimellä keikalla. Ei. Niin sä periaatteessa ne innokkaimmat panit, niin ei välttämättä saa selville, että missä se esiintyy. Niin. Niin. Jos on niin paljon jännityspaineita. Entä jos fanit on nilannut lipun johonkin festareen ja Niiviksen oli siellä jo esiintymässä? Mä epäilen, että ne oli ollut jotain tosi pikkukeikkoja, että ne ei ollut mitään kovin suuria. Niin, niin. Entä jos ne olis ollut sattunut nilannut johonkin lipun johonkin festareen ja siellä olis ollut se? Sattumalta menemään sinne pikkukeikalle. Niin. Ehkä ne ei, suuria keikkoja ne ei tehnyt, mutta siis jos joku fani olisi vaikka päätynyt vahingossa sinne pienelle keikalle jossain niin pienessä kuppilassa tai jossain harvassa paikassa. Niin. Onnistut menemään. Ja sit periaatteessahan sä pystyt menemään sinne keikalle. Niin. Mut sit ei tarvitsis olla aika hiljaksi. Niin. Ettei se poljasta muille paneelle, koska sit se vaihtaa taas nimeä. Ja taas eri paikka. Niin. Eri systeemi. Niin on ollut aika hankala sitten. No en mä tiiä. Eiks ne viedä musiikkia? Ei se laula ja elä enää. Enkä? On tehty elämän kertakin vielä. Niin, niin. Sinne Yle Areenaan. Miksi Appa tekee paluu? No Appa tekee paluu, mutta... Miksi? Leviltä lyhyt ei... Miksi ei? Leviltä lyhyt laulaa puolella. Niin. Mä oikein muistan. Miksi Appa tekee paluun? Kaikki laulajat ja ne bändiläiset elää. Ai. Niin. Ei oo kukaan. Ei oo kukaan kuollut. Ei oo kukaan niistä kuollut. Vaikka sä luulit niin? Mä luulin joo, mutta mä oikeesti yllättäisin, että mä oon elossa vielä. Ai joo. Miksi ne näkee samalla nimellä palu? No totta kai, jos niillä on paneja sillä nimellä. Niin. Niin. Jos Siikki tekisikin yhtäkkiä... Palun.
paluun ja se teki sen erillä nimellä. Niin. Niin se sais sitä paneja sinne. Niin. Mutta joo, tämä mitään taitaa olla nyt tasaisen moro.